Tällä saa nuo kulmat otettu. Joo, ei tolla saa. Millä tämän silmä ja nenän tästä nyt sitten? Nopeimmat pojat on täällä. Hyvä. Läpinäkyvä, koska ei ikinä tiedä. Eikä kaareta sitä. Missä on? Tuossa on viheriä. No niin, keuhkasto. Mikä väri me otetaan? Mikä? Airon vai? Me tehdään tää. Hei, me tehdään tää. Onks siinä musta? Tytöt on jo siinä, niin. Eiku tää on. Mä en maalata porukalla. Mä teen sitä. Reunaa maalat, jos on isompi sutei. Vähän isomman sutei tänne tästä. Joo, tuohan hieno tulee. Maalaat siitä vihreistä vai? Minkä verran syksy? Ei mitään, hei. Miltä tuntuu? Hyvältä tuntuu. On vaikka vihreä. Tosi! Pungaa ja mehu. Tuossa on maalivälineen. Tomppi, sekoita. Tossu. Nyt ei vittiin mutta mut siis täytyy sitten saada mustaksi tämä tästä kaikki tuolta. Kyllä se melkein se joutuu varmaan vähän päätä vetämään nuo väriä. Joo, niin joutuu. Ja sitten näitä kaikkia täältä paikkaillaan. Joo. No niin, kyllä nyt pysyy. Come back.